Mä oon työskennellyt pitkään niin kuin käyttäjän hyväksi museo- ja arkistolähteitä ja se on itse asiassa hyvin olennainen keskeinen osa tätä työprosessia. Kun mä lähdin tekemään tätä työtä, niin jotenkin mulle oli vuosia, mitä tuli ihan koko ajan ilmeisemmäksi, että kuinka vaikea itse asiassa on niin kuin suoraa valokuvaa käyttää enää niin kuin maiseman kuvaamiseen, koska tuntui siltä, että kaikki turismikuva ja kaupallinen kuva ja ehkä kaupalliset luontokuva oli itse asiassa korruptoinut koko ajatuksen maiseman kuvaamisesta. Se tapa, miten mä esitän maisemansa, on hyvin ehkä romanttinen ja kaunis ja muistuttaa ehkä sen perinteisen maiseman maalauksen niin kuin käsitteitä. Mutta jotenkin mä haluan tehdä jotain asiasta, mikä häiritsee sitä maiseman ihanointia. Estää sen suoraan sanoen. Valkoiset käsineet. Jokainen museo ihminen kauheasti ja valasta. Mulle se on tärkeää, että siinä säilyy se, että siinä on roskia ja ilmakuplat ja pölyhiukkaset ja pensselin jäljet ja kuollut hyttynen ja niin poispäin. Jotenkin lopulta ne niin paikallistaa viimeistelyssä kuvassa sen yhden tason, mihin katsoja voi tarttua.